No Jessikallahan se tukan väri on aika pitkältikin ollut joko ruskea tai vaalea. Martsu taas on kokeillut varmaan kaikki sateenkaaren kirjot. Ja Jessikalla on aika selvät kuviot sitten, että milloin se suurin piirtein ehkä taas haluaa vaihtaa tukan väriä. Ja Martsulla se on, että se on vetänyt pään pinkiksi ja se kyllästyy siihen viikossa. Ja sit se saa taas saha-elämyksen. Mä haluan mustan tukan. Ja meillä kuluu paljon väripurkkeja. Sitten me säästetään kimpassa siinä rahaa, että me aina sovitaan, millainen purkki mahdollisesti joku olisi seuraavan kerran ostamassa, niin voiko sitä hyödyntää jonkun muun päähän myös.